Mitä äijä? Hyvä. Se, onko kaikki okei? Okay? Olit aika pitkään vessassa. Mieti vaan elämä. Okei, okay, ja terveys taas vaan kaikille. Se on Tapis Norra 7 täällä taas. Ja kuten sanoin, me jatkamme kuvausta, mihin me jäätiin. Joo, Petteri on näköjään jättänyt meille jotakin, niin käy vähän tsekkaamassa. Ja Pädi Makee pääs vessasta, niin käykään tsekkaamassa tosiaan hänen kanavansa, niin kuin edellisissä videoissa on sanonut. Mutta pidemmittä puhetta, mennäänpä tsekkaan, mitä Petteri on meille jättänyt. Jonkun kivan tehtävän. Ja kiitos, Pädi Makee. Let's see here. Siistiä, holokoulutusta, pääsemme vauhtiin. Tee ilmasinkautus pitämällä neljänäppäin pohjassa painettuna. Ja perään neljänäppäin. Hyppää ja neljänäppäin pohjassa painettuna. Riisu vihoiset aseista pitämällä kolmionäppäin pohjassa painettuna. No niin, otappa ase. Okei, nyt meidän pitää yhdistää näitä. Katsotaan, onnistutaanko me tässä. Ilmasikotus pitämällä neljänäppäin pohjassa painettuna. Okei, kiskaise. Vihollisia pitämällä kolmionäppäin pohjassa painettuna. Me ollaan saatettu ehkä tehdä näitä liikkeitä. Okei, okay. Tee myrkkymurskaus painamalla L1 plus 4 ja plus X. Pahus. Ei ihan mennyt putkeen. Haija! Jaha. Damn it. Mä en oikein osaa tätä tekniikkaa vielä. Kyllä minä opin vielä, uskokaa pois.
Ja nuoki hologrammit tulivat tohon kaveriksi. Taasko minä tein sen? Haija! Come on, kid, let's play. Alan päästä käsiksi tähän temppuun. Haija! Potku päähän, korvien väliin. For the tech thieves. Now to fix the training sim. Korjataanpas tämä. Pipu papu pipi pupa pipi pipi. Pupa pupa pipi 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 pupa pupa pipi. Swinging and combat challenges. Gotta check these out when I get a chance. Miten niin ei arvosanaa vielä? Mehän just tehtiin tuo. No jaa. Pidemmittä puhetta, tässä on liikelista. Tsekatkaa ne. Jos et ole näyt vielä Spider-Manin liikelistaa. Tässä on vähän joitain liikkeitä myös, mitä ei aiemmassa pelissä ole. Käydäänpä ne läpi yhdessä, okei? Okay? Perushyökkäys 4-näppäinen. Perussarjahyökkäys 4-4-4-4. Seittiiskuppain ja 3-näppäin. Vihollisen kiskaisu, pidä 3-näppäin pohjassa painettuna. Vihollisen aseista riisunta, pidä 3-näppäin pohjassa painettuna. Seittipaiskaus, paina 3-näppäintä pohjassa. Tai pidä 3-näppäintä pohjassa. Ensin seitetä vihollisesi ja pidä 3-näppäintä sitten pohjassa. Niin se toimii. Perusväistö on pelkkä ympyränäppäin. Täydellinen väistö tapahtuu viime hetkellä juuri silloin, kun sinun niin hämähäkkivaistosi näyttää sineistä. Päälokesi ympärillä. Pitkä väistö on ympyrä ja X, niin kuin Spider-Man pelissäkin. Alta väistö on neliö ja ympyrä. Yhdistettynä ensin neliö ja sitten ympyrä. Hyökkäys seinältä, ympyrä ja neliö. Tarvitaan siis seinä ja pitää painaa neliötä heti kun on koskenut seinään, jotta voit sitten pobbattaa itsesi vihoista päin. Settisiin sinnot on niin kuin näpyttelemällä R1-näppäitä pohjassa. Heitto on taas 4- ja 3-näppäin pohjassa painettuna. Eli ensin lyöt ja sitten painat 3:ta ollessasi lähellä vihollista. Alaskiskaisu on niin kuin 4-näppäin pohjassa. Ja pidä 3-näppäintä pohjassa. Simppeliä. Esineen kiskaisu on heittely L1 ja R1-näppäin pohjassa painettuna. Sen jälkeen lopetusliike ympyrä ja kolmio. Yhtä aikaa, kun olette tehnyt 15 iskusarjaa. Parannus on niin kuin nuolinäppäin alas. Ja nyt siirrytään ilmataisteluun. Kun ollaan ilmassa, tai halutaan saada vihollinen ilmaan, pitää painaa niin kuin niin 4-näppäintä pohjassa, jotta vihollinen lentää ilmaan. Ja nytten, ilmasinnan seurata on niin kuin 4-näppäin pohjassa ja 4. Sen jälkeen ilmasarja on 4-näppäin pohjassa, 4-4-4. Sitten ponnahdus on 4 ja X, eli isku ja X-näppäin. Heilahduspotku on niin kuin niin ilmassa, kun hyppäät, eli painat X-näppäintä ja 4-näppäin pohjassa tapahtuva liike. Ennen meidän piti aukaista se, mutta nyt meidän ei tarvitse. Kätevää, eikä? Ilmakiskaisu on niin kuin pidä 3-näppäin pohjassa, eli kun vihollinen on sun alapuolella ja painat 3-näppäintä pohjassa, niin se tulee sun luo. Ilmaheitto taas on niin kuin 3-näppäin pohjassa, ja kun vihollinen on ilmassa tai koskemassa lähelle maata, niin painat uudestaan 3:ta.
kolmia näppäitä pohjassa siis. Ensin kolmia näppäitä kiskaistaksesi pohjassa, ja sitten kun se on ilmassa, painat uudestaan kolmia näppäitä pohjassa. Ja sitten myrkky. L1 ja 4 näppäin, kun fokuksesi on täynnä. Ja sitten niin kuin myrkkymurskaus, eli niin kuin niin sähkömurskaus tapahtuu L1, 4 ja X yhtä aikaa painettuna. Ja sitten hiiviskely. Perushiiviskely tapahtuu tuolla tavalla. Nyt mä pistän tämän niin kuin suurennuksen, mitä tää niin kuin niin skannaa ympäristö, tai nämä niin kuin mitä hiiviskelyyn kuuluu. Skannaa ympäristö painamalla oikeaa analogista sauvaa yhden kerran pohjassa. Eli painamalla sitä. Ja sitten merkitse vihollisesi pitämällä R- tai L2-näppäin pohjassa painettuna. Eli merkkaat vihollisesi, missä he ovat. Aika kätevää. Tätä ei ollut viimeksi. Salanujerrus tapahtuu 4-näppäin pohjassa. Eli kun vihollinen ei ole huomannut sua. Ja oot hänen takanaan. Setti-isku nujerrus on niinku kolmionäppäin painettuna silloin, kun vihollinen ei oo nähnyt sua. Ja sitten perusliikkumiset. Eli tässä tapauksessa heilautus tapahtuu R2-näppäin pohjassa, kun ollaan niinku lentelemässä tuolla noin katoilla tai rakennusten läpi. Tuolla tavalla, rakennusten välistä. Eli painetaan R2-näppäintä pohjassa, ammutaan setti ja silleen. Sitten hyppynäppä jo X-näppäin. Settihyppy on X-näppäin ollessamme ilmassa. Ja sitten niin kun L2 ja R2-näppäin on, jos me näemme tasaisen kohdan, tai jos näemme valkoisen pisteen jollain reunalla, jos painamme juuri silloin, me lennämme suoraan siihen. Siitä näytämme varmaan tämän pelivideojen aikana, niin olkaahan tarkkoina, okei? Okay? Ja sitten jatkoloikkaa L2 ja R2-näppäin ja myöhemmin X-näppäin sen jälkeen, kun olette koskeneet pintaa, mihin te olette osuneet, kun olette spinnaamassa. Ja seinäjuoksu on R2-näppäin pohjassa painettuna, kun liikutte seinillä. Ja sitten seinähyppy ylöspäin on niin X-näppäintä, kun juoksette seinää ylöspäin ja painatte X. Se antaa teille pientä nopeutta siihen, että pääsette nopeammin rakennukset yli. Nurkkakierto on niin kuin pitämällä ympyränäppäin pohjassa, kun juoksette rakennuksilla. Ja sitten katossa roikkuminen on L2-näppäin pohjassa, kun me ollaan katossa. Ja vasemmalla analogisella sauvalla me voidaan nostaa ja laskea itsemme. Eli niin kuin joko nostaa itsemme ylös tai laskee itsemme alas. Se varmaan on tulevaisuudessa. Ja sitten voimaloikka on pitämällä R2-näppäintä ollessamme ilmassa ja X:ää. Painettuina vapauta X-näppäin, okei. Okay. Eli niin, että pidä R2-näppäintä ja X-näppää, niin jonkun aikaa ollessamme ilmassa, ja sen jälkeen vapauta X-näppäimellä. Siistiä. Kerää hyppyvoimaa pitämällä R2 ja X-näppäitä painettuna yhtä aikaa pyörähdykseen tai paikallaan seisomisen aikana, ja tee sitten valtava loikka vapauttamalla X-näppäin. Siistiä. Ilmatemput. Tempputila. Neliö ja oikea analoginen sauva. Tai ei oikea kuin vasen analoginen sauva. Ja front pike on sitten niin kuin niin oikea analoginen sauva, ja kun me hyppäämme. Sitten cannonball, niin koko ajan piämme sen päällä käynnissä, sen pyörähdyksen. Eli ei päästetä irti siitä. Ylös ja alas. Webster on vasen analoginen sauva ja uudelleen vasen analoginen sauva, mutta eka ylös ja sitten alas. Turtlespin on niin kuin niin, sama vasen analoginen sauva ylös ja sitten sivulle tai sivulle, eli niin kuin vasemmalle tai oikealle sivulle painettuna turtlespin. Tolta se näyttää. Inverse flip on niin kuin niin R2 tai niin kuin vasen analoginen sauva, mutta alaspäin painettuna. Bandstall on niin kuin niin pyöräydys, mutta sitten ilman sitä, että teemme mitään muuta kuin painamme vasenta analogista sauvaa alas ja sitten ylös. My special on niin kuin alas.
ja alas uudestaan. Eli pitää painaa se uudestaan ollessamme ilmassa, kun se on tehnyt yhden kiepautuksen. Emme pidä siis pohjassa. Ja sitten whirl... Mikä toi on? Whirlwind. Vasen alkeen sauva alas, sitten sivulle, vasemmalle tai oikealle. Inky crab sivulle. Eli vasemmalle tai oikealle sivulle. Vasemmalle mielellään, se on vasen. Sen jälkeen on side front tuck vasemmalle ja sitten ylös. Oi että se näyttää hauskalta. Ja backside stale whiz vasemmalle ja sitten alas. Kaikenlaista. Track and roll vasemmalle, vasemmalle tai oikealle. Jompikumpi, niin se tapahtuu tuossa. Shirley Fry oikealle. Rolai bolleje vasemmalle ja ylös. Backside faki vasemmalle ja sitten alas. Ei kun ei vasemmalle vaan alas, vaan oikealle ja alas. Ja roll bolleje oikealle ja ylös, anteeksi. Windmill oikealle ja oikealle. Vasemmalle tai oikealle. Luotisyöksy on painettuna niin kuin R2 tai niin kuin vasenalkiosauva pohjassa. Svinnatessamme rakennusten yli tai syöksyessämme alas rakennuksilta. Ja sitten pitää painaa ylöspäin, kun käytämme seittejä. Kaatosyöksy on vasen analogien sauva ja sitten nuoli tai vasen analogisauva pohjassa. Vasen analoginen sauva pohjassa ja sitten vasemmalle eli taaksepäin. Niin me tehdään se kuvio. Sitten torpedosyöksy on niin kuin vasen analogien sauva pohjaan, vasemmalle tai oikealle. Eli me voidaan tehdä syöksyessämmekin liikkeitä. Siistiä. Okei, me ollaan siis nyt tutkittu nämä kaikki, joten jos teitä jäi joku epäselväksi, lukekaa nämä liikkeet ja tehkää ne itse. Joten siinäpä tuo oli. Tämä jakso nyt meni vähän alkutehtävän selvitykseen ja sitten näiden liikkeen kanssa, niin näköjään kuvaammekin 3 episodia heti putkeen. Mutta muistakaa lukea nämä virstanpylvät ja mitä teidän pitää tehdä, niin näistä saatte kokemuspisteitä ja samalla sitten niin tulette itse hyötymään näistä tulevaisuudessa. Joten tässäpä tämä nyt olisi seuraava pätkä, mitäs nyt kun olemme tehneet sen. Mun pitää harjoitella näitä, koska mä yritin nyt äsken tehdä niitä samalla kun Miles ja Gwen puhuivat. Mut joo, tässäpä se kuulkaa oli. Toinen jakso oli tässä. Muistakaa painaa tykkäysnappia ja ei tykkäysnappia, jos tykkäsitte tai ette tykänneet videosta, jättäkää kommenttia ja käykää tsekkaamassa. Hey friend, thank you so much for telling people about this podcast. We've jumped the charts from 136 to 87. Like, wow. Okay. Today I'm doing a quick pass before I head downtown for my citizenship test and I'm answering Fandias. First one, where are you from, Danica? Well, I was born in Fuzhou, China, but we came to New York when I was 6. Next question, what kind of mic do you use? Purple? I'm just kidding, the link's on my phone. Okay, question 3, what's the point of your podcast? Okay, so once a week, I get coffee with my friend, a journalist or lobbyist. We talk about
Ja pääsimme tehtävällä ja meitä meni broadcasti välistä. Ei voi mitään. Hoitapas tämä. Ja no niin, rammuta! Näköjään me kerettiin kärsiä vahinkoa jossain välissä. No, ei voi mitään. Pitää yrittää ensi kerralla. Tässä on näköjään tehtävätkin auki, niin tsekataanpas mitä tällä alueelle on nyt avattuna. Joo, täällä on näköjään niinku niin joku rikos tehtynä, mutta täällä on vaan pääsääntöisesti näköjään spider-koulutus. Ja näköjään täällä sattuu näitä rikoksia silloin tällöin, mutta niistä näköjään saa jotain bonuspisteitä. Mut me näköjään saatiin taidot auki, niin käydäänpä aukaisemassa se. Okei. Me aukastiin viimeksi tämä myrkky, ja nyt olisi taistelu. Hyökkäyksistä ja väistöstä saatu biosähkövoima kasvattaa myrkkypalkkia nopeammin. Otetaan tämä käyttöön. Mut joo, pidemmittä puhetta, jakso olisi kuukaa tässä. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Ja pysykää mahtavana. Kolmas episodi on tulossa. Spider-Manista on varmaan tullut jo kolmas episodi, niin käykää tsekkaamassa se. Pidemmittä puhetta seuraavaan videon pariin. Se olisi kuukaa taas sitten, moikka. Ja aletaan tekemään näitä Peterin haasteita. Pidemmittä puhetta. Se olisi jälleen kerran. Moikka. Hyi. Pädimake, saatana!